Ollaan täällä Sipilän vanhan isännän, tämän Riston kanssa vähän juttelemassa. Ja kertoisitko sä ihan aluksi tämän Sipilän tarinan? No sen verran kun tiedän, että kyllä tämä tiedon perään vanhempi talo on ainakin tarvitsen historian mukaan. Ja sen verran tiedän sitten, että Sipilän suku on tullut tähän näin, kun tämä oli Turun kaupungin hallinnassa, niin tuli vuokraajaksi 1870-luvulla Karinaisista tulivat Efraim Sipilä ja hänen perheensä sitten, ketä silloin oli sitten jo. Niin, että se on niinku teidän, niinku tätä samaa Sipilää? Joo, sitten on sama, kyllä, ja sitten on ollut. Sitten oli hänen poikas Johan Efraimi oli seuraava ja sitten oli Armas ja Elsa Sipilä ja Oskar Sipilä oli sitten viimeiset vuokraajat. Ja sitten kun tämä siirtoväe tänne tuli, niin tässä tehtiin 4 tilaa siirtolaisille ja 2. Tuolla oli Rouvalit ja tuolla oli Jääskeläinen Suikki. Oli tuolla niin kuin joen toisella puolella. Ja sai ostaa sitten omaksi osaan tässä silloin. Ja se näkyisi kauppakirja olevan, tuli tarkistettua, niin se oli tehty 1951 asti. Et siinä meni niin kauan aikaa, kun tämä siirto, maan lunastukset ja nämä kaikki oli siinä sitten. Et silloin vasta on saanut ostaa. Siitä saakka se on ollut niin kuin oma tila. Joo, no mitä sä muistat? Oletko sä ihan sä olet niin kuin liedonperäläinen sit ihan syntyjäänkin? No jos mä leikkinä sanon, että mä olen Sipiläksi muuttunut, kun mä olen oma sukua Nieminen. Ja, niin. Et kun mä olen syntynyt silloin tuolla Juvalla ja oli Nieminen, isä ja äiti asusivat siellä. Isä oli siihen aikaan Seppä Sipilän pajassa töissä, kun hän oli seppä. Ja mutta sitten kun hän sodas kuoli 41, ja, niin sitten mä tulin niin kuin tätin tykön tänne näin. Mun biologinen äiti ja Elsa Sipilä, niin he oli sisaruksia, niin mä olin tänne. Et Marttilan keräjäoikeudessa mä maaliskuussa 1943, niin mä virallisesti tulin Sipiläksi. Mä olen melkein niin kuin Tuulikin kanssa samaan ikään. Niin, joo. Tämä Sipilän nimellä. Joo. Sipilän nimellä. Että semmoinen on. Ja sitten mulla on 2 sisarta, tai ei enää ole niin kuin muuta kuin sisko elää enää. Vanhimeli on kuollut. Muistatko sä siitä jotain, siitä tänne muutosta? No, en paljon mitään. Ei, kyllä se on. Mikä se on ensimmäinen semmoinen muistikuva? Kyllä niitä jostain silloin, kun noita siirtoväkeä tuli, kun niitä oli täältä, niin kyllä mä silloin jo, mutta silloin siitä olikin sitten aikaa enemmän, 10 vuotta. Mutta ei ole semmoisia oikein. Joku semmoinen sodan aika, mulla on semmoinen joskus, että kun tässä, missä nyttenkin ollaan, niin tässä oli vanha savusauna tai sauna. Ja, et, on semmoinen, että olisi sanottu, että Helsinkiä pommitetaan, kun oli valo tuolla, kun ei missään muualla valoa siihen aikaan saanut olla. Niin. Että en mä tiedä näkyykö se niin kauan. Mulla on semmoinen olo, muistikuva, että tuolla oli sanottu, että se voisi lähempääkin olla, että ei se nyt Helsingissä ole tarvinnut olla, että voihan se pommit olla jossain lähempääkin. Joo. Ei tähän, tänne paikkeille ihan tullakaan. Ei tullut, ei. Mitään. Eikä mä tiedä. Joo.
No, mutta sä olet hyvin kotiutunut tänne kumminkin. No joo, kyllä, kyllä. Ei siinä mitään. Sitten. Mä aloitin koulunkäynnin tuossa. Kai se silloin missä oli, paremminkin sanottiin Jauholan koulu, kun se Jauholan puolella oli. Niin. Että ei siinä mitään. En mä muista sitten sanottiin, kyllä mä Otto-poika olin, ettei tuota niin. Siihen oli semmoinen, mutta ei siitä mitään sen enempää. Niin, oli sukulaisia niin kuin kumminkin, että kyllä joo, sitä silloin ennen, niin vaikka ei olisi ollut Otto-poikakaan, niin kesäisin käytiin sukulaisia, tai paljonkin joo, oltiin sillä lailla. Kuulemma olin lapsenakin paljon täällä niin ennen jo. Ja, niin. Ja sitten kun mä olin kauemmankin aikaa ollut kuulemma täällä, ja sitten mä olin taas, kun menin tuonne Jumalan niin oikein kotiin, niin. Ruvennut siellä sitten kiukuttelemaan ja sanoin, että niin. Saat mennä takaisin sinne, niin. Sitten oli sanottu. Oli hyvä paikka tulla. Niin. Mut isä oli sanonut kyllä, että ei, oli silloin jo armeijan, että se oli jo pyytänyt, että jos saisi niin kasvatiksi. Niin. Mut isä oli sanonut, että ei kyllä niin nyt tusinan verran sen tähden sitten vasta. Niin. No kuinka paljon sinulla sitten oli niinku, näitä sisaruksia, sit näitä uusia sisaruksia, oliko sinulla niitä? No näitä oli kyllä sitten taas, mutta ei tässä sit, täällä ei ollut Sipilässä niin. Ollut ketään, mutta kyllä niitä sitten on aika paljonkin, kuten se oli. Noita oli 8 Sipilän kuni, kyllä niillä oli lapsia sitten taas jo. Niin. Vähän samanikäisiäkin, Routamaalla oli ja Lepoolassa oli. Kummassakin, me oltiin yhtä aikaa armeijassakin, että oli ihan samanvuotisia, Pekka ja Joutuvan Pekka ja semmoinen valokuvaaja liike oli, kunnes tullut. Oli Pollassa tuossa Paattisin, niin oltiin yhtä aikaa armeijassa, ne oli samanikäisiä, mutta ei nyt täällä ole niin, että niin. Ne oli kaikki tuolla. Ja Manninarvi, niin kuin täällä sanottiin, Manninarvi asui tuossa vähän matkan päässä. Tämä huutokaupan pitäjä ja hänellä oli yksi poika. Niin. Kun hänellä oli ollut poika aikaisemmin, mutta se oli kuollut nuorena ja sitten sai toisen pojan. Ja sitten oli nuoremmat Sipilän veljekset, niin ne oli tuo, kun ne oli molemmat meijerin isännöt siellä, niin toinen oli Forssassa kauan ja toinen oli muistaakseni Äänekoskella viimeiseksi. Joo. Että ei sillä tavalla ollut paljon mitään tekemisissä. Niin. Oli niin kaukaa. Niin, joo. Se jäi semmoiseksi niinku niin. Satunnaiseksi. Joo, ja sitten kun Sipilä armaski 54 jo kuoli, niin ei sitä sit se jäi taas jo. Taas vähemmän kuin sitä. Niin. Joo. Niin oliks, nää oli niinku sun näitä saman tai sun kasvatusisän lapsia vai oliks siis hänen sisaruksia? Niin juu, sillä, joo. Mä näin olin ymmärtävinä. Niin. Joo. Että et heidän kahdeksi. Lapset oli sit tavallaan niinku sun serkkuja no, sitten. Kyllä. Joo. Mulla on niinku tavallaan vähän enemmän siis sukulaisikko. Niin. Joo. Joo. Kahdelta. Joo. No millaista se kouluaika oli täällä? No, niin kuin Liaron perässä vai Jauholassa? Niin, kyllä täytyy varmaan sanoa Jauholakoulu. Niin, niin. Kun joku sanoi, että tämä yläkoulu oli Liaron perän koulu ja alakoulu oli Jauholakoulu, mutta en mä tiedä kyllä se. No siinä oli ainakin erottus hyvin, sitten tiesi mistä joo. Koulusta puhuuko. Joo, kyllä. Ei, mä tiedän, ei siinä mitään ollut. Lyhyt matka oli tuosta, ainakin sitten jo. Kun yläkouluun kävi, niin talvet ainakin oli semmoisia, että kyllä joka vuosi aina hiihtämään, josta oli lyhyt matka hiihtäisi, kun ei ollut kuin muutama 100 metriä. Ja aina oli latu tuosta noin pellon poikki. Ja. En tiedä, oliko silloin erilaiset talvet vai mikä oli, mutta kyllä ainulla, kyllä aina hiihdettiin. Oli semmoista ihmeet ainakin kuin lunta. Niin. Joo. Niin se, ja se oli sitten semmoista varmaan se aika paljon se talvinen harrastus kyllä, muutenkin se joo. Hiihtäminen. Ja ainakin yläkoulun opettaja tämä Hinkka, niin Matila Hinkka,
Niin, hän oli semmoinen urheilu siihen aikaan, joo, paikka noin, kun me tahallas oikein vähän vissiin tehtiin semmoinen pidempi lenkki, ettei sitä välitunnilla, ei kerin hiihtämään. Niin, ei hän koskaan siitä mitään ole aina käski mennä istumaan vaan kohon, vaikka tulikin vähän myöhästynyt. Niin, kun lopulta kerkisi lenkiltä. Niin. Joo, ja varmaan oli innokas porukkaa sinne lenkillä, kun kauan kesti. Oli, joo, kyllä siellä aina. Kyllä se latu aina auki kierrettiin sen pidemmän matkan. Joo, no oliko siellä Komijoimäkiä kanssa? Oli siellä, kyllä siellä tehtiin hyppyrimäkiäkin sinne yhteen ja kyllä se vähän, kyllä siellä suksiakin meni poikki ja niin. Vähän muita. No kilpailitteko te koskaan siellä näissä hyppyreissä? No, kyllä siellä nyt vähän oli semmoista, mutta ei se nyt sen enempää, että sehän ketä koulupoikia oli, niin niiden keski vähän hypeltiin. Joo. No entäs pidittekö te niin kuin keskenään sitten koulun ulkopuolella näitä hiihtokilpailuja tai semmoisia? No, joskus mä muistan. No kyllä osa oli Vieronperässä, oli kyllä niitä hiihtokilpailuja kanssa. Mutta ei se ollut koulujen. Se, niin siellä oli joskus aina niitä. Niin, että ne oli oikein tämmöinen, että oli niinku oli vissiin urheilijoiden järjestelmä. Joo, mutta ettei niinku muksut keskenäs mitään. No kyllä mä sitä vähän, sitäkin kilpailuja oli, mutta niin. Ne oli semmoisia vaan. Niin. Oliko sä hyvää hiihtämään? No en oikeastaan. Ja. Siellä vähän loppu pääsi. Ja. Niin pidin katsoit, niin kaikki pääsee maaliin. Niin. Alkupäässä lähtee, niin pääsee katsoa sitten. Niin joo. Tulee loppupäässä. Joo. Että ei mä ollut mikään semmoinen. Muuten mäkkiä laskettiin paljon ja silloin oli tuolla jokirannassakin, niin siellä oli hyvin. Sinne tehtiin tommosia pujottelumäkkiä ja kaikki pieniä. Niin. Sitä lunta vaan oli. Joo. Oli silloin. Ja sitten kun se kinosti, niin siinä tuli semmoisia mukavia hyppyröjä ja kaiken näköisiä. Aina niistä tultiin laskemassa tuolla. No entäs keväisin, että mitä jäälautoiltuun kenen? No ei, tuossa on niin pieni joki, ettei siellä. Ne sulaa saman tien. Niin, ja kyllä mä niitä joskus hiukan käytiin, yritettiin lykätä sinne sillan alle. Mutta saappaa se joskus meni vettä. Sen verran arka, että mä uskon tullut oikein niin. Mennä jäälautoon. Joo. Joo, se on vähän vaarallinen harrastus. On. Harrastus sillä lailla keväisin, kun kiinnostavaa ja niin kumminkin. No mitä sitten kesäisin touhu sitten? No kesällä oli kyllä tuossa ennen kuin koulun tykön tuli kenttää, jonkunlaistakin kenttää, niin tuolla Valtan Ilmarin, tai Arvon se silloin oli talo, niin siinä oli semmoinen siinä Rasun tienvarressa semmoinen mullikka haka, tai se mullikoi siellä kesällä oli. Siinä oli, ei siinä ollut mettää enää, mutta se oli semmoinen aika tasainen ja pelloksi on nyt jälkeen tehty. Kauan ollut jo peltona, mutta siihen aikaan niin käytiin potkupalloa siellä pelaamassa. Joo. Se oli varsinaista potkupalloa ja niin. Se oli jalkapallo. Mistäs pallo tuli? No kyllä mä en tiedä. Oli se sitten oikein pallo? No, oli oikein, niin. Juu, kyllä se. Kyllä mä se sitten oli ostettu, voi olla niin, porukalla joo. Ostettu semmoinen. Siellä kävi aika paljon. Se oli vähän semmoista, että siellä oli vettä välillä ja välillä oli sitten, mitä sitten, jos ei osunut palloon, niin potkastiin vettä toisen päälle. Joo. Se oli, mutta sitten kun tuolla koulun tykön tehtiin kenttää, niin siinä pelatti. Kyllä, muistaakseni ne oli tiistai ja perjantai illansuus. Niin, että se oli pelattiin. Oikein tämmöinen säännöllinen. Joo. Oli. Joo. Niin kuin nykyään ota harkat. Niin. Joo, ei se. Siellä, kyllä siellä naiset vähän valittiin puolueet tai sillä niin. Tavalla, että joukkueet. No teittiin oli paljon sitten, että sai. Oli, kyllä. Niin tai se mitä seuraava oli, että siinä oli mukava pelata. Joo. Ja sitten kun oli se koulussa, oli sellainen opettaja, varmaan se tuli Somerot, Erppola. Hänen aikanaan käytiin Somerollakin pelaamassa. Somero joukkueet vastaan tässä. Kyllä me siellä hävittiin, mutta ei se ollutkaan tarkoitus. Niin. Mutta me käytiin pelaamassa sielläkin ja niillä oli oikein. Siellä oli semmoinen, että niillä oli kovat jalkavalotossut ja meillä oli kummitossut, kun ei tämä saanut käyttää muuta kuin kummitossut. Niin joo.
muuten Nurmenerkin kuorma-auton kanssa sinne mentiin ja istuttiin. Ne oli penkit siellä. Joo, no se oli ihan tapahtuma itsensä sitten. Kyllä. Oliko siellä jotain yleisöä kanssa sitten katsomaan vai menitte sitä vaan keskellä? No en mä muista, oliko siellä nyt paljon yleisöä. Ei se ollut mikään semmoinen peli, että se vaan oli tämmöinen. Jos vanhempia vähän oli mukana siellä sitten. No sitten täällä oli tapahtumia täällä Liedon perässä sitten kanssa, vai oliko nekin Jauholan puolella? Mä muistan semmoisen, kun mun on isäni ollut täällä kilpaa ajamassa hevosen kanssa. Joo, kyllä niitä oli, että lähtö oli tässä, sanotaan nyt Sipilänmäen, ja sitten kääntöpaikka oli tuolla Heiton tiehaarassa. Siihen oli kilometri. Tässä mä lyötiin lippu alas ja Ylimänkin tykön oli toinen mies, kun lyö lipun alas. Ja sitten jotenkin siellä kolmas mies otti tuolla Heiton tiehaarassa sen ajan. Ei se nyt ihan niin kovin tarkka ollut, mutta aika kumminkin. Et kai se varmaan kaikin vähän sama sit oli. Ja sit toisinpäin ne lähti sieltä. Niin, että ne ajoi niinku kaksi kertaa. Joo, että siitä tuli se 2 kilometriä, kun yleensä se matka oli. Joo. No oliko täällä Liedon perässä semmosia innokkaita hevosmiehiä, kun ne tänne oli sitä kilpailua hommannut? No, oli oikein täällä. Oli. Kylänpä Esko oli oikein. Kumminkin oli yksi oikein kova hevosmies. Ja kyllä Sipilän Armaksella oli myös hevonen ja paljon kävi kilpailuissa. Siihen aikaan joskus 30-40-luvulla, kun hänellä oli se somalinta, Linda, se oli kai. Niin sen kanssa kävi paljon, ja kyllähän palkinnoikin saanut, niin siihen ajettiin paljon talvisin, niin Aurajoen jokijääl ja tuossa Prunkkalas ja semmoisia, että niitä oli talvella. Joo, mutta onko se sitten kyllä mun mielestä niin sitten on myöhempääkin ollut kuin 30-luvulla, kun mä ajattelin, että mäkin muistan semmoisen, kun mä olen katsomassa. Mun mielestä ne viimeiset oli, 56 olisi ollut viimeiset tässä näin. Joo. Kun se oli, sitten rupesi olemaan vähän semmoinen, että ei tietä voinut oikein, rupesi liikenne tulemaan, niin ei oikein sulkea sitten näitä. Tämäkin sen verran. Niin joo, kun ei voi silloin muuta liikennettä olla. No ei, kun siinä kaksi hevosta meni yhtä aikaa lähti. Joo. Joo, semmoinen muisto. Tässä niitä hevosia sitten oli aina kiinni noissa puissa, kun siinä on enemmänkin puita oli silloin. Että. Niin. Muista semmoisen hevosen, kun oli semmoinen loimiseljäs, kun siinä luki murru, hän valuu paattinen. Mun on aina jäänyt semmoinen mieleen. ja se. Joo. Mutta ei se ollut sentään Sirpa Raikon, kun hän on valuu. Tyttäriä. Se oli sen siis veljen hevonen. Joo. Mä kerran kyselistä. Joo. No oliko täällä jotain muita tämmöisiä tapahtumia tää Liedon perässä sitten? No mikä ei. Mikä olisi mieleen jäänyt? No ei oikein. No joku huutokauppa ei silloin tällöin ole, mutta niitä nyt. Kukas täällä huutokauppaa piti? No toi Sipilän Arvi. Niin. Vanhin pojista. Joo. Mannin Arviksi täällä päin sanottiin, niin joo. Kun paikan nimi on Mannia. Joo. Ettei se sekoittanut tähän Sipiläistä niin paljon. Niin. Siihen aikaan, kun ne puhelimia ollut, niin meillä ne vallan soittivat. Ja meillä oli semmoinen lista hankkeen puhelimen vieressä, koska Arvin oli huutokaupoja. Me tiedettiin siitä sanoa, että jos kun soit, kysyisivät. Niin joo, ettei tule päällekkäisyyksiä. Niin, joo. Kyllä. Mutta sittenhän ne kyläläiset osti puhelimen, kun niitä rupesi enemmän tulemaan, että niin ei tarvinnut käydä. Mutta alkuun oikein, kuinka kauan? Niin, joku ei silloin niitä puhelimia niin paljon ei ollut, kun tuossa Sipilässäkin oli aikoinaan keskuskin, pieni keskus, Liedonperän keskus. Joo. Siihen aikaan, kun ei ollut kuin muutama puhelin vaan. Niin. Muuten ensin täältä soitettiin Tarvasjoen keskukseen ja sieltä sitten taas niin valittiin Kuimonen keskuksen kautta. Joo. Mentiin mihinkin päin.
Joo, kyllä se on ollut myös semmoinen oma tämmöinen lajinsa oikein. Joo, enkä mä tiedä sitä. Siitähän joku sitten katsoisi, että jos on se läppä auki, niin sitten meni vastaamaan. Niin, niin juu, ettei se niin tarkkaista ollut kukaan siihen, että kaikki osas homman. Niin, ei, joo. Jonkun ei vähän täytyy olla katsomassa. Joo. Kun se oli, muistaakseni oliko se 7, 9 vai 10 illa auki. Niin, ettei se ollut koko, niin, koko vuorokautta. Joo. En tiedä, voi siihen sitten päästäkin. Mutta sitten se loppui taas sitä. Joo. No, missäs toi Tuulikki kouluun kävi? Missäs sä hänet tulee treffannut? No, kyllä Tuulikki kävi Euraan kouluun, ettei tota, ei se semmonen ole, mutta tosa joskus. Muistaakseni me tultiin jostain Auraspäin auton kanssa. Mä tulin ja hän oli tullut, en mä muista, oliko se jonkun moottoripyörän takaa siihen tullut vai kuin se oli. Meni, jos meni vähän oikein, niin mä en vaan kysyin, että jos se lähti kyytiin. No niin, sä olit rohkia poika ja oli mukava likka. Joo. Niin. No, kuinka paljon siitä on jo aikaa? No niin paljon, ettei oikein tahdo muistaa. Se oli joskus varmaan 60 on. 61 me mentiin kihloihin ja vuoden lopussa ja 62 vihittiin. Joo. Kyllä siitä. Joo. Oli kaksoishäät vai? Kyllä joo. Hänen veli Raimo oli ja Sirpa. Joo. Vihittiin samaan aikaan sitä. Tarvasjoen kirkossa vihittiin vai? Tarvasjoen kirkossa vihittiin. Joo. Murran opiston johtaja oli silloin, onko tämä joku semmoinen opistopäivä tai jonkun tämä Tarvasjoen, niin se oli, sopii hänellekin sitten saman tien sit vihkii meidän. Niin, joo. No mitä sä olet tota noin, niin harrastanut nuoruudessasi ja sitten miten sä olet niin kuin tämmöisiin yhdistystoimintoihin tullut mukaan? No ei mennyt kovin paljon, mutta silloin aikoina perustettiin semmoinen nuorten isäntäin kerho. Siinä olin aika kauan. En mä siellä nyt ollut puheenjohtajana, mutta muuten olin siinä kauan ja se järjesti kaikennäköisiä retkiä ja käytiin. Mä en käynyt kyllä, mutta kyllä se teki retken tuonne Puolaankin siihen aikaan ja mä en ollut kyllä silloin talvella siellä. Muuten Ruotsissa käytiin ja kävittekö te jossain tapahtumissa tämmöisessä vai? Kyllä. Joo, että katsomassa aina niin. Jotain vähän alan liittyvää vai? Joo, varmaan näistä semmoisia oli. Joo. Oletko sä näissä kunnan ja seurakunnan hommissa ollut koskaan? No en mä ole kunnan ollut muuta kuin tota noin sen verran, että jossa olen varaa ollut. Ja sitten toi uskottuna miehenä mä olin kauan. Se oli semmoinen mielenkiintoista hommaa. Siinä oli aika paljonkin yhteen aikaan noita siltä vaan. No ei sitä oikein töiksi, mutta täytyy olla ainakin mukaan siinä, ettei sinne niin töitä mitään ole. Toisin joskus mitattiin noita rajoja ja muita. Ja sitten paljon käytiin silloin näitä maantien reunoja, kun ne valtio otettiin. Niin Hämeentie ja Kyröntie ja se oli aika pitkä matka, kun mä olin Tarvasjoen puolelta uskottuna miehenä. Taaveli oli Karinaisten puolella, kun sieltä Suurilasta se iso sähkölinen, ne Kyrön kuljettiin sieltä, kun se linja oli hakattu ja joo. Sitä arvioitiin sitten, mitä siihen on. Siinä meni vissiin pari päivää aikaa. Joo. Mitä se ihan oikein tarkoittaa, se uskottu mies? No se on, tota, no, jos se, tämmösiä, ne arvioi, minkä hinta siinä on joku, kun siihen jää sen tien alle jotain puita, niin. Bensai, tämmöiset kaikki otetaan huomioon ja sitten
ja on siinä. Ja sitten kuinka paljon siihen jää maata ja semmoiset niin. Täytyy vähän mitata ja arvioida, että onko se tonttimaata vai onko se peltomaata vai metsämaata ja niiden hinnat. Mun ne nyt on aika hyvin siellä, ettei siinä muuten. Mutta kumminkin semmoisena puolueettomana sillä lailla, niin, että on joku semmoinen, kuka vahvistaa näitä asioita. Kyllä. No entäs seurakunnan, oletko sinä missään seurakunnan? No en ole seurakunnan. Joo, käy tilaisuuksissa vaan. No niin. Niin, se on aika hyvä. Siihen tulee käyttää. Joo, mutta Eläkeliitto, sulla on ollut semmoinen. No joo, mä, kun ensin Tuulikki valittiin jo siihen. Se oli joskus varmaan 2000, kun hän aloitti siinä hallituksessa. Ja siihen aikaan Elomaa Hilkka oli puheenjohtaja ja hän sanoi, että se on sitten, että puolisot täytyy myös osallistua, kun oli tapahtumia jotain. Niin. Ja siitä saakka mä olen siellä vähän käynyt ja sitten 2006 tai 2007 aloitin, niin Eläkeliiton tarvitsen yhdistyksen puheenjohtajana olin 6 vuotta ja se varmaan oli se ollut 2010, kun valittiin tuonne Varsinais-Suomen piirihallitukseen ja mä olin siellä se 5 vuotta, kun mä olin puheenjohtajan. Eskola tuli valittua puheenjohtajaksi ja mä olin sitten hänen siellä, tai niin, että se valittiin sitten loppuajaksi ja se oli 5 vuotta sitten, mitä hänellä oli ollut aikaa piirihallituksessa olla, kun hän valittiin puheenjohtajaksi. Niin mä olin siellä. Se oli semmoista mielenkiintoista aikaa kanssa sekin. Niin, se onko siihen pääsee sisälle oikein kunnolle. Että kyllä siellä on jotain koulutuksia kanssa. On paljonkin, joo. Ja sitten oli Satakunnan yhdistyksen kanssa, oli piirin kanssa oli semmoisia palavereja. Koko päivän meni. Ja sitten noin oli mielenkiintoista, kun kävi noin silloin aikaa, niin ainakin käytiin kokouksissa. Nämä piirihallituksen jäsenet joutuisi niissä käymään niin monessa paikkaa. Niin, että näki paljon niin kuin muidenkin toimintaa sitten. Oikein. Joo. Mäkin kävin Oripäässäkin, vaikka se olisi kuulunut Loimaan alueeseen, mutta olin 2 kertaa ainakin Oripäässäkin. Ja Öötyöllä mä olin kokouksessa Karinais, 2 kertaa ainakin. Marttilas ja Naantalis ja olin sieltä Rouhiaisen Mirja Määrässikko. Niin. Kun en käy niissä. Näin yleensä kyllä. Ja paljon on toimintaa niin kuin Eläkeliitolla, kun täällä Tarvasjoellakin, niin ne on niin menestyksekkäästi pelannut sitä pokkia, eikö? No joo, se on semmoinen harrastus ollut tässä pitkän aikaa ja kyllä me siellä viimeksi saatiin kultamitalia. Niin. Sä olet ollut joukkueessa kans vai? Joo, silloin viimeksi kun olin, niin voitettiin Lehmirannassa sitten kaikki pelit ja saatiin kultamitalia. No niin. 2 kertaa mä olen saanut hopeamitalissa. Tarvassakin on aika hyvin siellä ollut. Ja voi sitä sen verran kehukkia, kun otetaan. Me voitettiin Piikkiökin 2 kertaakin tuolla Lehmirannassa. Ja Piikkiö-porukka oli sitten taas Suomen mestaruuskilpailussa toisena eteen. No niin, taika. Olitte sitten melkein niin kuin voittajia Suomen mestareitakin. Kyllä ne pelaa tuolla tai Pohjanmaa ne pelaa niin valtavasti. Niin. Ne on aina voittajia melkein. Joo. Ja siellä ne Suomen mestaruuskilpataan järjestettäänkin melkein. Joo. No onko sulla muita tämmöisiä maatalouteen liittyviä tai jotain tämmöisiä harrastuksia on? Tai näitä tämmöisiä yhdistys? No ei, mä maamiesseurassa ehkä olin. Ja olin joskus, mutta ei sen enempää määrä. Niin, no maanviljelyspaikka tämä on kumminkin, että sä olet niin kuin maanviljelijänä tässä ollut sitten. Joo, kyllä mä
kun sanotaan nyt, että isä kuoli jo 54 ja tänne veli, kun tässä asui, kuoli 55, että kyllä mä sitä siitä jälkeen olen yrittänyt viljellä, että ei tota noin. Kyllä mä hevosenkin ensimmäiset olen kylvännyt, että siitä saakka sitä on yritetty. Niin, se oli aika kävelemistä hevosen perässä silloin joskus. Oletko sä kyntänyt hevosen kanssa? No ihan vähän, mutta joo, se on. Et tiedät mitä se niin, on. Niin, mutta sitten jo silloin kun traktori perässä oli joskus, kun reunoja yritettiin vähän saada lukempaa, kun ei ollut, kun kaksi auraa vaan oli alkuun traktorin perässä, niin sinne jäi sitten se reuna vähän kyntämättä. Niin. Sitten vedettiin traktorin perässä. Siellä olin sitten. Että kyllä mä sen hevosaurankin tiedän. Niin, teillä hevosia jo kumminkin on ollut. Joo, oliko teillä muuta karjaa? Oli kyllä. Meidän lehmiä oli. Ja pikkuhiljaa niitä rupesi sitten olemaan. Että navetta tuli sitten niin täytyy, ettei sinne sitten enempää oikein mahtunut. Siellä oli joku parhaalla aikaa. Kuus, 17 vissiin oli varhaalla. Niin. Sitten rupesi olemaan lypsykone letkui vähän sitten joku vähän kasunsa. Niin. Kauemmas. Joo, oliko te muuta kanoja, possuja tai tämmöisiä no, kanssa? Kyllä meidän kanoja oli alkuun, mutta sitten kun niitä oli siellä vanhassa tallissa ja sitten se muutettiin tämmöiseksi. Siellä oli aina sitten sonni mulle kasvattiin. Niin sonni. Joo. Joo. Siellä oli kymmenkunta sonnia melkein aina kasvamassa. Joo. Ja sitten vähän enemmänkin niin. Joo. Kesät oli laitumella tuossa jossain sitten. Lehmät oli laitumella, joo. Sonni ei ollut. Sonni niin. Tuli ainakin. Ne oli aina. Ei päätti pääse karkaamaan mihinkään väärään paikkaan. Niin. Niin. Joo. No, mitäs muuten se elämä täällä on mennyt? Kyllä se. Pikku hiljaa aina menee. Niin. Perhettäkin on. No joo. Kaksi. Ensimmäinen poika syntys. 63 isänpäivä lahjaksi. Jaha, no niin. Ja sunnuntaipäivä. Ja toinen poika oli sitten. On suurin piirtein 5 vuotta väliin. Joo. 68. Sitten heillä on taas sitten 2 lasta kummallakin. Niin. Ja sitten on jo kuimmallis polvi. Siis onko se 4. polvi? 4. polvea sitten jollain. Niin. Joo. On semmoinen tyttö, kun käy jo eskari. Aha, niin että on sen verran sitten jo. Joo. No onko tähän niinku omastakkaan jatkajaa tilalle sitten? Niin, joo, kyllä. Janne on ollut jo kauan. Me ollaan oltu eläkkeen jo kauan. Niin. Kun näinkin vanhaksi oli niin, kun sulla oli vähän näitä pyöreitä kanssa, olet tässä täyttämäisilläs. No niin, semmoinenkin tulee. Niin. Ei mitään voi. Ei kyllä se. Aika aina menee. Aika menee aina ja joskus mukavemmin ja joskus vähän hitaammin. Niin. Kyllä. Vähän tuntuu vaan nyt nykyisin, että se menee paljon nopeammin. Niin. No aino joulu ja aino juhannus. No niinpä, sitä se tahtoo olla. No mitä sä tästä nykypäivän meininkistä meinaat, tästä maailman ja Suomen meininkistä, onko se yhtään sun mieluistas? No, en mä nyt tiedä. Kyllä mä olisin aivan valittamista, mutta kyllä mä olisin niin. Siitä menee. Niin. Ei aina tarvitse paranis valittaa. Niin. Herrat sitä yrittää kovin, mutta en tiedä. Niin. Ei, aina ei mennä niin kuin itse ajattelee, mutta ei se, niin. Ei se täältä. Voi muuta kuin sen verran, kun äänestämässä käy, niin sen niin. Se voi auttaa. Niin, joo. Se on, kun kaikki on, paljon on ihmisiä ja kaikki niin. On eri mieltä asioista. Niin. No, onko sinulla jotain suunnitelmia, matkoja tai jotain vielä tähän eläkepäivinä? No. No ei, mä tiedä, ei oikeastaan, kun mä olen sanonut, että en mä lentokoneeseen, en mä menni. Niin. Et sen kun maata pitkin pääsee, niin johonkin se, vähän voi mennä.
joskus vähän vettä pitkin, mutta ei paljon. Jaa. Oletko sinä jossain kaukomailla joskus ollut? No, kyllä me silloin, kun Lumisivuorpo järjestäneet Eläkeliiton retkiä, niin Itävallassa mentiin linja-autolla. Tai niin, sinne saakka mentiin linja-autolla niin. Tuosta Viron kautta ja siitä sitten taas. Että ei tarvinnut lentää sitten sieltä? Ei, ei. Sitten tultiin Ruotsin kautta takaisin. Joo. Se oli aika pitkä matka. Niin, se, siinä tuli, saa istua. Joo, siinä tuli, yli 5000 kilometriä. Niin, joo. Siinä on, jos on paikka puutu, niin on vaikea lähteä liikenteeseen. Niin, joo. Silloin oli vähän vielä nuorempi. Niin, joo, ketterä. Niin. Mm. Vaikea mä tiedä. Kyllä nyt vieläkin kysely tuli, kun näin vanha on, niin kun mut on tässä asustelija. Että niin. Onko portaja? En mä nyt sentään laittanut kuin monta, niin, niin. Portaja on paljon. Joo. Juu, sitä rupeaa olemaan semmoisia sijaisia, että sitä miettii, niin kuin, että mitä sitten, kun ei enää pärjääkä täällä niin. Kotona. No. Oletko sä sitä miettinyt? No, kyllä vähän aikaa joskus aina miettii, mutta niin. Mihin sitä kottous menee. Mihin sitä kottous menee, niin. Ja sitten kun on kumppani tuossa rinnalla, niin. Menee mukavasti. Kun... Täällä oli lähtenyt. Joo. No, ei mitään kuin... Hyviä eläkepäiviä vaan jatkoa tähän sitten ja seuraavaan vuosikymmenen siirtymisiin ja onnea sen johdosta. Kiitos. Kiitos.